satunut. Ei ole näkynyt. Ei tietenkään, kun se Huttio tulee, niin lähetä heti minun luokseni. Selvä. Ja minua ei saa häiritä ennen kello 11. Minulla on töitä. Painä se nuppiisi. Naisten lukemista, hyvää huomenta. Ei, päätoimittaja on tavattavissa vasta kello 11 jälkeen. Niin. Kiitos, kuulemiin. Hyvää huomenta, good morning. Hyvää huomenta. Hei, minä haluaisin tavata päätoimittajan. Päätoimittaja ei ole tavattavissa. Ei ole tavattavissa, vaikka kello on jo 10. Mikä sellainen lehti tämä on? Päätoimittaja on kyllä talossa, mutta häntä ei saa häiritä ennen kello 11. Olkaa hyvä ja odottakaa. Anteeksi. Saatte. Joo, ei ole tavattu. Kuulkaa, minulla on loisto idea. Minä haluan servitä sen tuoreelta päätoimittajalle. Ei minulla ole aika odottaa. Kuulkaas, nuori mies. Minä olen toiminnan mies. Mutta minä en ole. Joo, te ette ole. Mä huomasin, että te ette ole. Minä en ole mies. Minä olen nainen. Ai niinkö? Ai, kas. Tässä kun en mä huomannutkaan, se kai johtui siitä, että olette vähän noin tommonen latuskainen ja minkä näköisiä kumpareita ei siellä enempää kuin teilläkään. Jätetäänpäs nyt minun kumpareeni rauhaan. No joo, jätetään. Ai, siinäpäs on nätti kuva Virpi Valtosesta. Katsokaa, sillä tytöllä on kumpareita oikealla paikalla. Tommosen kun saisi elävänä puteliin. Kuka niin tämä kuva tulee naisten lukemisto seuraavan numeron kanteen? Oho. Te voitte ostaa niitä lehtiä vaikka kuinka paljon ja tapiserrata vaikka huoneenne niille. Joo, kiitos. Kuka kenet minä saa ilmoittaa ja mitä asia koskee? Kuulkaa, olettepas te utelias, mutta minäpä sen kerrokaan sitä teille. Minä kerron sen suoraan päätoimittajalle. Minähän sanoin, että sinne ei saa mennä. Tuliko selväksi? Nyt taitaa olla tosissaan. Varmasti olen. Eikä tästä siitä auta muu kuin otottaa. No valitan. Ei auta. Saanko tässä istua? Saa. Kiitos. Nyt minä istun tässä. Hei, mikäs se tossa mennä viilettää? Mikä? Tossa, missä? Tossa. Toi. Herra Jumala! Siellä on hiiri! Herra Jumala, ottakaa kiinni ja tappakaa se! Valitan, ei ole aikaa. Hyvää huomenta. Vielä kerran hyvää huomenta. No mitä, sanoiko joku jotakin? Minä vaan toivotin hyvää huomenta, herra päätoimittaja. En minä ole herra, minä olen rouva. Ahaa, totta rouva. Kuinka te täällä olette? Minä tulin tuosta ovesta, se oli semmoinen pieni taikatemppu honkkus ponkkus vaan. No niin, no, taikokaa sitten itseni ulos saman tien, ei minulla ole aikaa lörpötellä joutavia. Hei. Kuulkaa, mitä te täällä teitte ja kuka te oikein olette? Saanko esitellä, minä olen toimittaja, tämän lehden uusi toimittaja, tarmakas toimittaja. Tämän lehden uusi tarmakas toimittaja? Joo, no enpä ole mokomaan ennen kuullut. Kuinka te sen olisitte voinut kuulla, kun minä itsekin päätin sen vasta puolisen tuntia sitten? Päätitte puolisen tuntia sitten ruveta tämän lehden toimittajaksi. Te olette varmasti päästöni vielä. Hei, kuulkaa. Tuo oli tuhmasti sanottu, varsinkin kun ottaa huomioon, että pilkka sattuu nyt osumaan omaan nilkkaan. Ja nyt niin. Tämä saa riittää. Sirkku! Missä se tyttö piileksi? Minä sanoin, että mua ei saa häiritä. Hei, Sirkku, ei voi nyt tulla. Sirkku seisoo pöytällä. Pöydällä. Sirkku, tule alas pöydältä ja heti. En ikinä, siellä on hiiri. Älä höpötä, täällä missään hiiriä ole. Onhan tuossa. Joo, siinä se on. Ai sehän on totta. Sitä on niin mielelläni kuin hiirilläni. Kisa. Tänne. Tämähän on leikki, hiiri. Sirkku, hiiri. Ja nyt selvitetään tämä asia juutajaksain. Mä haluan tietää, mitä pelleilyä tämä oikein on. Ei tämä ole pelleilyä, kuulkaa. Tämä oli pikemminkin semmoinen työnäyte. Hei, kuulkaa, katsokaa. Oikea toimittaja ei koskaan jää sanattomaksi. Kun yksi kosti loppuu, niin alkaa toinen. Te voitte onnitella itseäni siitä, että olette saanut tähän lehteen tämmöisen tähtiluokan reporterin. Minä onnittelen itseäni siinä silmänräpäyksessä, kun minä saan teidät ulos tuosta ovesta. Mistä himputista te olette saanut päähän, että täällä tarvitaan toimittajia? No katsokaa, asia on sillä tavalla, että kun minä menin tässä aamulla parturiin, niin minun käsini osui tämä teidän lehtenne, tämä lasten lukemisto. Naisten lukemisto.
Ai joo, niin onkin naisten lukemista. Mm. Joo, ja mitä enemmän mä tätä selailin, sitä vakuuttuneemmaksi minä tulin, että kyllä tässäkin lehdessä tarvitaan sentään yksi pätevä toimittaja. Tämä on pelkkää roskaa. Mm. Kuinka minkälaisia paukapäitä te tässä lehdessä oikein pidätte toimittajina? Mm-hmm. Eihän tässä ole yhtä kunnon juttua, ei seksiä, ei pornoa, ei mitään semmoista, joka vähänkään säväyttäisi. Ja se juorupalsta. Kuulkaa, mä olen kyllä lukenut monien lehtien juorupalstoja, mutta tämä lehden juorupalsta, se on kaikkien juorupalstojen pohjan noteraus. Kukahan älypää sitäkin mahtaa toimittaa? Se älypää istuu tässä teidän edessänne. Missä? Tässä. Siinä? Niin. Aha. Oho. Ja... No, älkää sanoko mitään. Minä kyllä ymmärrän, koska on aika häipyä. Hei! Niin? Sanokaa minulle, missä lehdessä tällainen tähtireporteri on aikaisemmin työskennellyt? En minä ole työskennellyt missään lehdessä. Mä olen kyllä tehnyt kaikenlaista muuta, mutta näissä lehtihommeleissa mä en ole vielä aikaisemmin ollut mukana. Ai. Mä ajattelin, että voisin sitä yrittää tätäkin, kun mulla on kirjoituskonekin. Ei, ymmärrän. Hei, ehkä te sittenkin voisitte käyttää. Mä vaikka mä vaan kokeilisin. Mitä siellä nyt tapahtuu? Ja nyt siellä on toinen. Lasse, alas pöydältä heti. En tule, siellä on rotta. Älä höpötä, tämä on leikki, hiiri. On siinä, mulla mies tulee alas pöydältä ja anna se juttu minulle. Juttu, mikä juttu? No se juttu, joka sinun piti raputtaa kokoon eilisiltana. Minähän lähetin sinut haastattelemaan sitä artistia. Mikä se nimi nyt oli? Ai se juttu, joo. Mm. Virpi Valtonen. Niin. Ei siitä tullut mitään. Ei tullut mitään. Sinä senkin nilviäinen. Älä rupee nimittelemään. Mä voinut tehdä mitään juttua, kun mä en saanut koko haastattelua. Et saanut haastattelua, vaikka minä sovin puhelimessa siitä. Joo, mutta silloin se ei ollutkaan lukenut sun juorupalstaas. Muistaksä kuule, kun sä vihjailit, että se oli ajanut pikkukolari? Muistaksä? Muistan. Pikkuhuppelissa, muistaksä? Se odottaa passitusta seutua, niin. Muistaksä? Se oli kuule ihan raivona, se kiljui mulle, että mitään haastattelua ei tipu. Ei ainakaan naisten lukemistoa, jos se vielä kerran näkee mut, niin se tekee musta hakkelusta. Aina se oli turhan tunteellinen. Ei se ole ensimmäinen poppari, joka seutulaan joutuu. Mutta kun sillä ei ole edes autoa, eikä niin kuin edes ajokorttia. Tämähän on katastrofi! Lehti menee aamulla painoon ja keskiauke on tyhjä. Hei, minä tiedän. Sinä menet sinne takaisin ja yrität uudelleen. En muuten mene! En varmaan mene. No. Ei mikään on niin hirveä kuin raivostunut nainen. Kuule, henki, se on rakas mulle. Hyvä on. Sitten hipsi tulos tuosta ovesta. Olet eroitettu. Tuliko selväksi? Jep. Minä olen eroitettu jo kolmannen kerran tällä viikolla. Terve. Asvarjelko, oletteko tekin vielä riittää? Joo, kattokaa, kun hätä on. Suurin on paperi lähellä. Ja kun te nyt uskotte, että kohtalo itse lähetti minut tänne. Joo, kun se kohtalo olisi niin armelias, että toimittaisi teidätkin ulos tuosta ovesta. Olkaa hyvä, lähtekää ulos. Näettekö, että minun täytyy saada ajatella? Ai, kuulkaa, te olette nyt siinä mielentilassa, että te ette pysty mitään ajattelemaan. Minä ajattelen teidän puolestanne. Kuulkaa. Tilanne on siis katastrofaalinen, eikö niin? Niin? Lehti pitää mennä painoon huomenna, eikö niin? Niin. Keskiauke on tyhjä, eikö niin? Niin. Jos keskiaukea saadaan täyteen, niin tilanne on pelastettu, eikö niin? Niin. Okei. Okay. Paljonko te maksatte minulle, jos minä hankin teille jutun Virpi Valtosesta? Aivan nimessä hiljaa. Ei, mutta paljon... Hei! Mitä sitä sanotte? Sanokaa uudelleen. Että paljonko te maksatte minulle, jos minä hankin teille jutun Virpi Valtosesta? Niin, kun teillä on se kirjoitus. Niin, kun mulla on konekin, niin. Ei. Ei siitä tule mitään, että kuulitte mitä Lasse sanoi, ei Virpi Valtonen anna. Kyllä mä kuulin mitä Lasse sanoi, mutta mä en olekaan mikään Lasse. Katsokaa, voihan olla, että vaikka se ei antanut Lasselle, se antaa minulle. Niin. Ehkä se antaa teille, niin. En minä tässä mitään menetä. Et, paljonko? No. Paljonko? Jos juttu on jonkinlainen, sanotaan sellainen. Kaksi. Puolitoista, ei penniäkään enemmän. Asia on pihvi, selvä, puolitoista, juu. Älkää alko millainenkaan, hätä ei ole ton näköinen, se on tän näköinen. Kun mä lupasin teille jutun Virpi Valtosesta, te tulette saamaan jutun Virpi Valtosesta. Näkemiin pikku tellervo, eron hetki tullut polttan terron. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Valtonen, päivää. Minä soitin teille eilen ja te lupasitte lähettää minulle tänä aamuna siivoojan. Mutta mitään siivoojaa ei ole näkynyt eikä kuulunut. Niin. Ajaa, et on lähtenyt jo puoli tuntia sit. No nyt ovikello soi, siellä se siivooja taitaa jo ollakin. Niin, anteeksi. Kiitos vaan. Ai. Hyvää päivää! No päivää.
Tulkaa sisään siinä. Joo, kiitos, kiitos. Siinä te vihdoin olette. Joo, tässä. Me olemme jo pari tuntia odottanut teitä. Vai niin, no se pääsääntö mukavasti. Minun nimeni on... Heinonen, kyllä minä tiedän. Heinonen! No pankaa vaan päällysvaattinen siihen naulakkoon, tässä alkaa jo olla kiire. Hei, kuulkaa, olenkohan minä varmasti tullut oikeaan paikkaan? Minä etsin nimittäin Virpi Valtosta. No aivan niin minä olen. Virpi Valtonen? Virpi Valtonen. Se iskelmätähti. Ai. Sanotaan mieluummin iskelmälaulaja. Aha. Vissua. No mitä nyt, mitä te tuijotatte? No kun te ette ollenkaan samannäköinen kuin elokuvissa ja valokuvissa ja televisiossa. No eipä tietenkään, kun kai sitä vitsii nyt kotioloissaan täydessä meikissä ja perukki päässä kuljeskelee. No joo, onhan se tietysti niinkin, mutta eikö se olisi sentään mukavampi katsoa, ettei se semmosena kuin tommosena meina, jos sattuu vilkaseen peiliin. No ei sitä paljon iloa taitaisi minulle olla. No ei mitään niin likinäköinen, etten ilman laseja näe mitään muuta kuin pelkkää sumua. No se on kyllä teidän onnenne se. Kuulkaas nyt, jos ei teillä ole mitään sitä vastaan, niin eiköhän ruvettaisi jo vähitellä töihin. Joo, ruvetaan pois vaan, sitä vartenhan minä olen tänne tullutkin. Joo, mistä se aletaan? No aletaan vielä vaikka tältä olohuoneesta. Joo, sopii, onpas täällä paikat vähän mullin malli. Oli pikku pirskeet eilisiltana. Joo, se on. Mutta kyllä te tästä pian selviätte. Joo. Tehän näytätte olevan tuollainen aika tuhti tyttö. Tyttö? Kylläpäs se onkin likinäköinen. Kuulkaa, en minä ole tyttö, minä olen mies. Mies? Mies. Taivas, oletteko te mies? Kyllä, minä voin todistaa sen teille, jos te haluatte. Mies? Niin, onko teillä jotakin sitä vastaan? No ei, oikeastaan. Niin, joo. Minä vaan ihmettelen. Joo, no. On se mies. Joo. Minusta nämä ovat niinku enempi niinku naisten tyttöjen hommia. Naisten tyttöjen hommia, niin. Sitä sanotaan joo, mutta kuulkaa, kyllä mies pärjää siinä, missä nainenkin. Minä voin todistaa sen teille. No niin. Se nyt oikein siltä näytä. No kertokaapa nyt aluksi, ketä tunnettuja poppareita täällä oli viime yönä. Kuulkaas nyt. Minulla ei ole mitään sitä vastaan, että me hiukan rupattelemme, mutta kyllä minä olen sitä mieltä, että työt täytyy hoitaa ensin. Käärikää nyt ensi töksenne tämä matto tästä kasaan ja heittäkää se parvekkeelle. Pitääkö minun kääriä tämä matto kasaan ja viedä se parvekkeelle? No herran aika, sitä vartenhan te olette täällä vai mitä? Ei, en minä ole sitä varten tullut. No mitä varten sitten? No katsokaa, minä... Kai te olette se siivooja, joka minulle työnvälitystoimistosta lähetettiin. Siivooja? No mä ihmettelinkin, kun kaikki sujuu niin sutjakasti. Ei, en minä ole siivooja. Mutta kyllä mä voin tietysti siivotakin, jos se siitä on kiinni. Joo. Hei. Jos te ette kerran ole siivooja, niin kuka te oikeastaan olette? Saanko minä esitellä? Minä olen toimittaja Hans. Toimittaja? Joo, naisten lukemistosta. Naisten lukemistosta. Minä tulin tekemään sen jutun, joka Lasselta jäi eilen tekemään. Olisihan minun pitänyt arvata. Joo. Ulos täältä. Ei kuulkaa, älkää nyt tuolla tavalla kiihtyä, kun katsokaa, kun minä tulin luvanneeksi päätoimittajalle. Ja minua ei liikuta tippaakaan se, mitä te olette tullut luvanneeksi päätoimittajalle. Minä lasken nyt kolmeen, ja jos te ette siihen mennessä ole häipynyt, niin minä heitän teidät omin käsin ulos täältä. Älkää nyt isotelko. Mä olen sentään, kuulkaa, aika ronttia. Te olette tommonen vaan pikkunen tytötypykkä. Yksi? Kuulkaa nyt, katsokaa nyt. Keskiaukea on tyhjä. Lehti menee painoon huomenna. Kaksi? Ja tilanne on katastrofaalinen. Niin minun täytyy... on, Kalle! Ja nyt lenni! Oho, onpas sille tytölle. Temperamenttia. Ja siinä on herra toimittajan hattu. No. Ja jos minä vielä kerran näen teidän typerän naamanne, niin minä isken teiltä silmät mustaksi. Kulkaa. Molemmat. Niin totta kuin nimeni on Virpi Valtonen. No mitä te siinä tollotatte? Enhän minä mitään. No sitähän minäkin. Hei! Minulleko te puhutte? No teille näyttihän te, että täällä ole ketään muita, joo. Ei, älkääs ole. Älkääs nyt menkö minnekään. Katsokas, kun mulla on kiire. No, vaikka on kiirekin, onko teidän nimenne Heinonen? On, hyvä. On. Mutta voisitteko se päästää minun käteni irti? Katsokas, kun mun pitäis mennä tuonne Valtoselle siivoamaan. Niinhän teidän pitäis mennä, mutta tiedättekö mitä te ette menettää sinne? Kyllä mun tarvitsee mennä, katsokas, kun mä oon luvannut. Te ette mene sinne, ymmärrätkö? Joo. Kyllä mä vähemmälläkin ymmärrän. Apu! Älä huutako! Mun sattu! Anteeksi. Katsokaa, minä sain juuri loistoidean. Ymmärrän. Joo. Tai en.
Mä en ymmärrä nyt yhtään mistään mitään. Älkää nyt livistäkö minnekään. Paljonko te saatte tunnilla? Paljonko? Neljä markkaa tunti. Neljä markkaa, hyvä. Joo, hyvä. Mutta kuulkaa, ei mulla ole kukarossa kuin 2 markkaa, mutta kun mä en uskalla pitää enempää mukana, kun ei koskaan tiedä mitä voi sattua, mutta minä annan ne teille. Saan sillä edes pullon kaljaa. No saahan sillä. Enhän minä nyt teidän rahojanne ota, enhän minä sen takia puhun teille. Päinvastoin, kuulkaa. Siellä menee korkeintaan 4 tuntia, eikö niin? No juu. 44 pyörästi 18, eikö ole? Ei. Ei ole. Tässä on, kuulkaa, tässä on 20, eikö ole? Juu. No niin. Mitä varten? Sitä varten, että te pidätte nyt vapaa-päivän, onko selvä? Vapaa-päivän, mitä varten? Vapaa-päivän, älkää kyselkö niin paljon, pidätte vaan vapaa-päivän, ymmärrätte? No juu. No niin, menkää vaikka Linnanmäelle huvittelemaan, tehkää mitä hyvänsä. Minun on nyt mentävä, minulla on kiire. Ei se ollut ihan selväpäinen. Linnanmäelle. Hei, hei, Mörki. Teillähän on ovet Sepposen selällä. Kuka tahansa voi rynniä sisään? No mä huomaan sen. Totta kai ne on Sepposen selällä, kun olet just viemässä näitä rompeita parvekkeelle. Etteks näe, että siivoo? Hei, hei, Mörki. Siivoamisesta puheen ollen minä tarvitsen nyt teidän apuanne. Ei tipu. Mä olin viime maanantaina laittamassa sen teidän boksinne kuntoon. Ja tulen taas uudelleen ensi maanantaina. En päivääkään aikaisemmin eikä myöhemmin. Hei, tuliko hei. Selväksi? Olen rationalisoinut työni! Räpä. Enhän minä teitä siivoamaan pyydä. Minä tarvitsen teidän apuanne. Onko teillä perukki? Perukki. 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 Pää niin kuin sanassa perukki. Semmoinen, että tiedät, että päässä no, pitää joo, päässä. Semmoinen perukki. Kiedähän mä mitä perukki. No niin, no. Mulla nyt perukki. Aha, no. Itse asiassa mulla onkin 2. 2? Niin. Katokaas, kun jokaisella nykyaikaisella naisella pitää olla 2 perukkia, sanottiin yhdessä naisten lehdessä. Ja mähän olen nykyaikainen nainen, niin että mulla on 2 perukkia. Kuulkaa nyt. Ei muuten silti, en mä oon koskaan vielä niitä kumpaakaan tarvinnut. Kuulkaa nyt nykyaikainen nainen, hakekaa nyt edessä 2. perukki tänne. Menkää hakemaan sitä. Joo, kyllähän se vaan passaa! No niin, kummosana te nyt musta oikein haluatte. Jos pani sitä vaaleen, kun sanotaan, että herrat ei tykkää vaaleaverisistä. No niin, miltäs näytä nyt? Hirveältä. Aha, niin kyllä mä itsekin tykkään enempi tästä tummasta kuin tää päässäni, niin mä tunnen olevani enempi semmonen kohtalokas nainen. Mä oonhan vain la bella tangalita. Minä otan tämä. Tää tumma, mullekin sopii tää tumma paremmin, selvä. Kiitos vaan. Ai juu, hei, minähän tarvitsen vielä puvun. Puvun? Puvun päällänne. Minä tarvitsen tietysti naisen puvun senkin höhöllä. Ei. Toi on hyvä. Hei, katso, hei. Miltäs tää näyttäis mun päältä? No kamalalta. Kamalalta, se on entäs hyvä. Jotain näytelmää, jossa teidän pitäisi olla jonkinlainen nainen vai? Joo, tavallaan. Kyllä tässä tavallaan on jonkinlaista näytelmästä kysymys, mutta en minä ehdi nyt selittää, kuinka minulla on hirveä kiire. Tervetuloa. No ette te tommosena voi lähteä, eihän teitä nyt hönttökään naiseksi uskois. Mikäs on pikana ette uskois? Kuulkaas nyt Virtaska. Ajat ovat muuttuneet siitä, kun me olimme nuoria. Katsokaa, nyt ei voi koskaan vaan olla varma, kuka kadulla vastaan tulee, onko se tyttö vai poika. No, kun ton naaman näkee, niin taatusti tietää, että kyseessä on mies. Vilkaskaapas vähän peiliin. No, mikäs mun naamas? Hei! Viikset! Oi viikset! Unohdin viikset! Niin, mutta olisi tähden tietysti voinut olla jonkinlainen semmoinen luonnon noin kuin semmoinen viiksekäs nainen. Älkää nyt vinoiko, keksikään jotakin. Mitä mä nyt teen? Ajakaa viikset veks! Viikset veks? Kannattatte hullu. Kaikkea muuta, mutta viiksistä, niin mä oon luo. Huuto nyt vaivaisista viiksistä. Sitten ne vielä sanoo, että naiset on turhamaisia. Älkää nyt iniskö siinä iso mies. Kasvaa ne viikset uudelleen. No kasvaa, mutta... Ja mun mielestäni te olette kuulkaa paljon sarvikkaamman näköinen ilman tuota karvatuppua tuolla nenänne alla. Älkää te mun tuppuihin, niin sekaantuko. Keksikää nyt jotakin. Mitä ihmettä mä nyt teen tämän? No kylpyhuoneessa on partaveitti. Ja alunaa ja laastaria. Laastaria? Mitä mä sillä teen? Jälkihoitoa varten. Kun sattuu kuitenkin taas vahinko. Hyvää päivää! Hyvää päivää! Hyvää päivää!
Tulkaa sisään. Joo, kiitos, kiitos. Mä olen Rouva Heinonen sieltä työvälitystoimistosta. Aivan niin, aivan niin. Minä olen hyvin odotellut teitä. Anteeksi, että mä olen myöhässä, mutta kun minun täytyy käydä kampaajalaisen. Ai, mitä onkin kaunis kampaus. Joo, ai tykkää tästä. Voi oikein nähti. Ota tämä hattu tästä tuonne hyllylle, ettei se liitisi. Hyvin menee. Nyt kai ruvetaan sitten hommiin vai? No aivan niin, mutta saanko minä ensin esitellä? Rova Heinonen, Rova Heinonen. Ai, tunnetteko te kenties toisen? Juu. No mutta kyllähän me tavattiin tuossa poroskäytävässä tunti sitten. Juu, sama heppu se on. Tuossa on rahanne takaisin. Kiitos vaan lainasta. Mä en pitänytkään vapaapäivää. Kattokas, kun mä en voinutkaan mennä Linnanmäelle, kun se ei ole tähän aikaan vuodesta auki. Ja arvaattekos, mitä nyt tapahtuu? Älkää nyt ehkä mitään harkitsematonta, katsokaa, minä voin selittää. No eipä tietenkään. Minä vaan tulin luvalleksi Rova Heinoselle, että minä näytän hänelle pari pikkuista judo-otetta ja minä kuulun niihin tyttöihin. Töihin, jotka pitävät sanansa. Avatkaapas nyt ovi, Rova Heinonen, ja katsokaa tarkasti, mitä nyt tapahtuu. Yksi, kaksi, kolme.